Huha hei, huha hei. Posti Pekka täällä höyryttää taas postia auki, eli Puolasta saakka on tullut pakettia. Otetaan siitä Fiskarsin ihmesakset ja pistetään auki. Se on tyhjä. Täällä on puolalainen muovipussi, mikä sanoo meille, että se, mitä sieltä nyt sitten löytyi tuolta paketista, niin siellä on kuulkaas tämmönen laite. Siinä on Commodore logo ja lukee SD2IEC, eli SD2IEC. Se on tämmönen laite, mihin otetaan SD-kortti tuonne sisään. Eli tähän voi laittaa sitten kaikki kamat, mitä normaalisti laittaa disketille, niin tunkee SD-kortille. Jees, tämmönen. Ihan näppärä. Ei ole mikään kauhean iso. Eli jos katsotaan tuolta, mulla varmaan täällä on. Katsotaan, olisikohan täällä Commodore 64. No, siinä on yksi Commodore 64. Siinä näkyy sulake. Mä luulen, että tää on mun oma alkuperäinen. On tämmönen. Commodore 64 valkoinen, mutta kattokaa, se on samanlaisessa kuorissa kuin tää ruskee. Eli normaalisti tää valkoinen Commodore 64 oli semmosissa pidennetyissä Amiga 500 näköisissä. Tää on niin sanottu Commodore 64G. Tää näyttäis olevan Mattelin akvaariuskonekki. Kaikki ne tykotarpeet. Pistetään muuta. Muuta, mitä pitäisi napata messiin. Siellä on Motorola 6800. Tää on näköjään Amiga 500 sen prossun. Onko se suora? Oh. No se saa olla siellä. Mä varmaan sitä nyt tarvin nyt sitten tähän hätään laisin tähän. Eli mutta otetaan tuo katkaisija myös messiin. Näin. Jees, eli se mitä mun piti nyt sitten lähinnä näyttää vaan tästä on se, että katsokaa sitä laitteen kokoa. Tuossa on lerppuasema liitin. Eli siellä on toi piuha kiinni. Siinä on jodariportissa kiinni. Ja on näin pieni tää laite. Eli mä ajattelin, että jos se pistäis tänne koneen sisälle ja sitten vaikka jalka paikan, että saa noita SD-kortteja sitten näppärästi vaihdettua. Jees. Onko tässä mitään ledejä? Onko nuo semmosia snadeja? Punainen ja keltainen. Ne taitaa olla semmoset pienet. Onko täällä jossain muualla? Ei oo. Eiku onko tuossa? Hetkonen, tuossa taitaa olla yksi ledi. Tuossakin taitaa olla toinen, ne on vaan niin pienet, ettei niitä näe. Eli tuohon sitten reijät, merkkivalot jo. Toi sitten pistää tuonne taakse johonkin, ettei se näe ulospäin. Semmonen ostos. Tästä vielä lisää myöhemmin. Morjentas.